vaan hyvät katsojat taas torstai-ilta ja Talonpojan rallin pariin. Täällä Hämeenkyrössä jatketaan ja mitenkäs me Jorma oikein nyt jatketaan? Me jatketaan sillä tavalla, että nämä ovat toiset alkuerät. Ja sitten alkueri on vielä 4 kappaletta, sitten tulee välieriä 3 kappaletta ja sitten 3 kisaa finaali myöhemmin. Meillä on vielä monta ohjelmaa jäljellä. Voi voi, niitä on monta. Muistatko sä, ketä on tänä päivänä mukana? En muista, mutta käympä katsomassa. Selvä, lähdetään vilkoon. Nyt me ollaan sitten täällä Veijo Jaakkola ja Annis Pihlajamäen tilalla Kristiinan kaupunki, niinkö se on? Kristiinan kaupunki. Tultiin tähän pihalle, niin huomasin, että teillä on täällä Jaakkola auto, oikein tuonne iso rekka ja kauhia raktori ja sitten iso talo. Mitä te oikein täällä touhuatte ja tuotatte? Meillä on täällä tuoni sikoja ja perunoita. Sikoja ja perunoita, sieltä syö perunoita. Joo, no perunat myyvää, mutta sieltä syö jätteen. Kuinka iso perunamaa teillä on? Meillä on 10 hehtaaria. Ja käsin noukitte aina syksyisin pois sieltä? Ei, kyllä ne koneella yritetään. Eihän sitä jaksa Heikkikään käsin semmoista. Se on kauhea. Paljonko sitä tulee 10 hehtaarista pottu? No, normaali sato on joku semmoinen 350 tonnia, mutta jos tulee hyvin, niin tulee enemmän. Te tuotatte niinku sikalihaa ja vai onko teillä niitä emakkosikalla? Meillä on emakkosikalla, mutta me myydään porsaita ja lihaa, että meillä on lihasikoja. Joo, molempaa niinku tavalla. Kuinka monta sikaa siellä on tuolla sisällä? Voi luku, ei tiedä, mutta siellä on joku. No se on jo paljon. 3-400 sillä on. Oho, 3-400? Niin. Onpa sikaamäinen. Se on valtava määrä. No nyt me ollaan täällä Savon sydämessä ihan varsinaisesti, nimittäin Iisalmeen on matkaa vaan 50 ja Kuopiokin 70 Savon sydämeen. Ja Mirja ja Erkki, viimevuotiset voittajat. Miltä tuntuu, te olette varsinaisia kyläjulkiksia? Kyllä kai näin niin voidaan sanoa. Kyllähän melkoista rallia on ollut siitä lähtien. Näihin päiviin saa. Ihan vieläkin tulee aina kukkapussia ja milloin pahan mitään. Onko nimmareita kyselty? Joo, ei, kyllä. Kuka on minulta? Vanahat mummut tuolla ravintolassa, kun oli ovimiehenä, niin... Kato, Mirjan kuulen sanoa, että vanahat mummut. No miten se muuten, talvi on mennyt ja etelleen on tätä lehmäkarjaa hoidettu ja hoidetaan jatkossakin. Niin, vai kuinka se on? Kyllä, kai se on tässä EY:tä odotellessa. Pitää aina ruokkia niitä ja hoitaa. Onko kiintiö tullut täyteen? No ei vielä tässä vaiheessa on. Mirja, minua hävettää, kun viime vuonna oltiin niin ihania ja kaikin puolin olitte voittajia ja muuta, niin unohtunut osa lasten nimistä, kerro sitä. No Karoliina, istuuko se siellä sinun polvella? Istu. Joo. Sitten on Anna-Maria. Ja Riikka. Riikka, valtavia huiskutteluja täältä. Joo, mutta tosiaan nyt ollaan voittajien luona ja että varmasti tänä vuonna olisitte kans kovassa, että olette varmasti harjoitellut koko vuoden siinä kukkapuskien seassa, niin me aloitetaan tämä kisa tänä vuonna jo täällä kotona, nimittäin me tehdään tietokilpailukysymys nyt, eikä 15. päivä Jorma tekee ne, ja ne on tiukkoja kysymyksiä. Ja varmasti. Kysyä Prätkäsen täältä ensimmäiseksi näin, että puuta käytetään yhä enemmän lämmönlähteenä. Montako öljylitraa vastaa yhden hakekuutiometrin energiasisältö? Nää vanhana energiamestarina. Montako öljylitraa vastaa? Voi, et. Aika paha. Täräytähän siitä. Lapset sanoo, että isä sanoo 5 minuuttia. Ei, kyllä on harmaata aamu. Mutta sano jotakin. No 60 litraa. 60 litraa? Kato poikaa. Mitähän se mahtaa olla? 50 litraa. 50 litraa? Toinen kysymys. No toinen kysymys.
Vehnän satosato Suomessa oli vuosina 1987-1990 keskimäärin 2860 kiloa hehtaarilta. Paljonko se oli samaan aikaan Saksassa, noin? Siis Suomessa 2860 kiloa hehtaarilta, paljonko Saksassa? 5400. 5400? Kolminkertainen. Kolminkertainen? Paljonko? No suurin piirtein. Mitä se tekisi niinku kiloina sitten? Älähän nyt. Ei se ihan niin paljon, ei ihan. Minussa tuota kertotaulua. 6,5. 6,5 tonniako? Sanotaan se 6,5. No niin, siinä tuli vastaus, että pamahti. Hyvä juttu. Pamahti. Tämänkertainen talonpojan ralli aloitetaan vesistölajilla supisuomalaisella soutukilpailulla, mutta Lasse, annapa niistä kotikäyntien arvauksista ensin pisteen. Minäpä annan, eikä ne ollut arvauksia. No kyllä ne oli arvauksia. Ne molemmat tuossa, sekä Pekkariset että Veijo ja Mailis, niin kyllä ne oli ihan niin kertakaikkia huonoja vastauksia. 190 litraa vastaa öljyä tämä hakekuutio. Se on valtava määrä. Määrä. Sen sijaan tuo vehnähomma, niin täytyy sanoa, että Veijolla meni tonnilla pieleen ja sitä me ei voi hyväksyä, mutta Pekkariset arvas justiinsa 6500 kiloa, eli siitä me annetaan piste. Lähdetään tilanteesta Pekkariset 1 ja Andris ja Veijo 0 ja etkö lähetä niitä soutamaan? Lähetän. Paikoillanne! Valmiit! Nyt! Andris pitää mukaan perään ja menee ihan päälle. Andris on lyöpi melalla päähän Veijoa, kun vajaa. Pekkariset lähti tuohon suuntaan. Mitenkä se poju on tuolla ja punaisessa vennessä menee? Pekkariset käyvät tuolla Hämeenkyrän kirkolla ensin mutkaan ja... Joo. Kerrotteko tarko muuten, että ei pitänyt kirkontornia kiertää? Kyllä me kerrottiin, mutta nyt näyttää, että siellä... Mutta katoppa, kirkontorni. Katoppa Anlis ja Veijo, niillä on aivan suora suunta poju. Niin on, nyt näyttää siltä, että Pekkariset on vasta kääntymässä oikeaan. Joo, Pekkariset ovat tuota yläkautta. Niillä on joku taktinen veto, tuo täytyy olla. Erkki ja Mirja, viimevuotiset talonpyörällin voittajat, niin ne eivät ole mitään pilipaliporukkaa. Ottaa tuulella, kato tuolta apuja, sitten tulevatko purjehtien tuolla. Joo. Mennään jo tänne valmiiksi paikalleen, kun nythän niillä on nimittäin pumppausvuoro. Sehän ei päätykään tähän, että ei ole rantaa, vaan sitten emänät hyppäävät tuolta perästä pois, alkaa hirviä pumppaaminen, ja kun joo, saavi on täys, niin sitten vasta on ratkennut tämä touhu. Ei tämä vielä ole ollenkaan lopussa, elikkä... Ei. Ei tämä näin helppoa ole. Pitäisikö niille huuta, että nyt on ranta jo kiinni? Nyt kiireesti ranta ja veen pumppuun sen. Nyt on kiire tosissaan ja heti hypätään tänne pumppuhommiin sitten. Ja tiukka kisää tästä. Saattaa pumppua äkkiä ranta. Anlis hyppää sieltä kohta äkkiä ja sitten pumppaa, Mirja. Anlis juoksee sitä Veijon yli. Veijo pitää mää tänne letkua. Oli melkoin tasapeli ja nyt ja Anlis pumppaamaan. Anlis pumppaa ja Veijo pitää. Sitten kun astia täynnä on kilpailu loppu. Pekkariset. Ja nyt alako pumppua. Erkki pitää. Mahoton pumppaa. Mahoton. Kummalla tulee ennen yli, niin se on voittaja. Ne noin kaukaa roiskuttelevat menee. Joo, kyllä täällä voimaa riittää. Katoppa sinne saaviin, milloin tulee yli. Mutta tytöillä on sama rytmi. Nyt vois paikko. Tytöillä on sama rytmi. Kumpikaan menee maitohapoille ensin. Kato, kuin somasti ne heiluu tuossa, no tytöt. Tää on toki hyvä seurata, miten tässä käy tässä kisassa. Elämän suostut teille. Pikkusen näyttää tiiviimmältä tuolla taas. Kato nyt. Vaikea on sanoa tästä. Hyvin vaikea on sanoa, miten tässä käypi. Kiivasti, tytöt, kiivasti. Tätä aivan vielä. Aivan tasatahtia. Täällä on kohta yli tulee täällä tämä Veijo ja Anlis. Kyllä tuolla tulee yli. Kyllä täällä nyt tulee jo yli. Pikkusen aikaisemmin tulee tuolta yli. Joo, täällä lyö jo yli tuolla, kun tuo paine lyö. Sitä ei tule kummemmaksi. Kyllä. Aavistuksen aikaisemmin se oli tasainen. Anlis ja Veijo. Se oli raskas laji ja oikein meitäkin Lassen kanssa hengästyttää, vaikka tätä rannalta katettiin. Miten pikkusen veneen mitään nopeammin tuli Veijo siinä kuin Erkki ja Veijo ja Anlis kuin Erkki ja Mirja. Mites tuota niin, Erkki, te kiristäkö hyvin kaukaa tuolta, miksi? Minä ajattelin, että kun painava perä, että se kovassa vaiheessa heittää, niin ajattelin, että otan vähän ennakkoa. Luotit tuuleen liikaa. Te tiesitte tilanteen koko ajan, että perässä tullaan ja lujaa, mutta... Oli oikein helpponakin koko ajan perä. Ja tasaavasti tyntöt pumppasivat sitten, oliko raskasta homma, ottako maitohapoleja? Ei. Vaikka uusiksi heti perästä? No vaikka. No niin. Lasse soittaa meidän venettä. Joo, ilman muuta. No, mitenkä pisteet?
Pisteet meni nyt sillä tavalla, että kun tuo vehnästä tuo Pekkarisen pariskunta tempasi sen pisteen, niin kyllä nyt Veijo ja Anlis tasoitti ihan selvästi, koska 3, 4, 5, 6 desilitran erolla kyllä minun täytyy antaa voitto tälle puolelle. Ja nyt lähdetään sitten tasapisteestä ys. Varmasti kevyempyä vettä. Kaes nuille nyt kaas. Me otetaan kevyemmät lajit seuraavaksi, niin sinäkään Erkki väätyy. Valmiit paikoillanne nyt! No niin, ja siitä se lähti. Pekkariserkki, ja meneekö kärppä tuosta este paalien yli ja sitten sinne renkaaseen. Ja meneekö Mirja? Ui voi, kun meni. Nyt on vaikea paikka tämä seiväs viidakko. Ja siitä tuolla välissä täytyy noiden seipäitten päitten kulkea ylänauhan ja alanauhan välissä. Ja Erkin pitää löytää tuolta tuo oikea rata, ja sieltähän se löytyy suurin piirtein. Ja näin kätevästi meni. Oho, sehän on taitava ukko tuo Erkki. Ja sinne romahtivat seipäit, ja nyt ottaa vielä sieltä uuden silmyksen noin. Ja sitten kiertää tuolta tuon kurvin, ja sitten loppuus on raukeakin, mutta siinä on tuo renkaitten silmä, ja siitä menee läpi. Taipusa ukkeli. Oho, menipä nopeasti ja maaliin asti. Maalissa nyt! Upea suoritus, kauhia kerta kaikki. Sitten Veijo paikallinen valmiit. Nyt lähtee! Ja räväkkä startti. Mahtavasti ylös siitä paaleille. Ja sitten tulee vaikea paikka. Veijo tuikka itsensä läpi siitä tenkasta. Uiko meni sujuvasti. Ja nyt tulee sitten tämä seiväsviidakko. Ja siinä sitten seipään kärjet menevät siellä ylä- ja alanauhan välissä. Oho, sieltä noin silloin. Ei, silloin tuommoinen tyyli tuolla Veijo. Sieltä se räpiikö. Nyt vääntää rataa oikein väkis. Mutta nytpä taisi sehän. Ei, tule. Kyllä on vaikea paikka. Ei. Mitenkäs tuon kanssa nyt käypi? Tämä on niinku tikkuri ja kutous. Tikkuri eli villapaitaa. Ja siitä mennään sitten sinne rumpuihin ramahtivat taas seipäät. Ja nyt räväkästi sieltä kerää. Ja kaikki neljähän sieltä tulevat ylös. Ja sylys on täys. Ja sitten aukeaa loppu suora. Ja viimeinen tuo renkaan silmä, ja me täällä Anliksen kanssa juossaan oikein viimeisen päälle ja kannustetaan ja isäntää, ja sieltähän se tulee räväkästi ja maaliin vielä ryntää ja heittäytyy. Nyt! Kyllä oli sekin kiire ja nopea suoritus ja hikinen homma varma. Pojat menivät ketterästi, kun kärpät tuon radan läpi. Oliko siinä hankalia paikkoja, Erkki? Jaa, olisi ollut huomattavasti helpompi, että ei olisi tässä seipäätä ollut käsi. Ei tässä Veijo. Ei oli ehkä ihan. No kyllä nuo seipäät oli vähän hankala paikka, kun lähdin vielä seipäät. Niin on, seipäät oli hankala. Sujuvasti se meni kuitenkin kummallakin. Miten Lasse pistettiin? Kyllä siinä kävi niin, että tuo Erkki liekkö pienuutta vai miten, mutta kyllä nyt meni näppärämmin. Se pääsi jotenkin tuolta huitasemmaan. Hyvä. Erkillä 40 sekuntia ja sulle ei mennyt kuin vajaa minuutti, eli 55 sekuntia. Pisteet vaan meni Pekkarisen pariskunnalle 1 piste, eli lähdetään tilanteesta 2-1. Ei tämä ole vielä kuin alako. Joo, niin on. Tietysti tämä Hämeenkyrö on edelleenkin maatalousvaltainen pitäjä, viljelyspitäjä, Suomen voimakkaimpia maitopitäjiä, viljapitäjäkin, vaikka tänne on tullut paljon uutta elinkeinoa, palveluelinkeinoja, ja tietysti on teollisuuskeskus vahva tässä lähellä, Kyröskoski. Ehkä tämä on synnyttänyt myöskin jonkunlaisen omaleimaisuuden tänne, että täällä on kaikkia elinkeinoa ollut aika rinnakkain, ja isoja vauraita taloja, jotka edelleenkin elää porskuttelevat melkein kuin entisellään, ja sitten pienempää asujemistoa. Mä luulen, että ei edes Euroopan yhteisö eikä unioni tule tätä nyt niin hirveän paljon horjuttamaan, ainakaan näin ensi alkuun. Ja noin henkisesti, ehkä täällä on, vaikka on paljon vanhakantaisuutta ja paljon ahtauttakin tietysti ja tällaista maalaista kyräilyä niin kuin asian kuuluu, niin kumminkin semmoista sallivuutta, joka antaa ihmisen olla niin kuin oma itsensä. Ja mulla on aina ollut semmoinen tunne, että jos jossain voi olla vapaa, niin täällä Hämeenkyrössä. Ja niin kuin oma itsensä, että kaikkialla muualla täytyy vetää joku pintasilaus päälle ja esittää jotain roolia, mutta täällä mäkin voin olla vähän niin kuin mä tässä olen. Jorma, mikä eläin tänä on tässä? Tämä täytyy olla kuule, tämä on äksiiriyninä. Äksiiriyninä, selvä. Kysymyksessä on kuitenkin lehmäpujottelu. Se tapahtuu siten, että isäntä emännän takapäin avustaessa juoksuttaa tätä äksiiriyninää portti portilta tuonne porttiin, tuolta tuon kaivorenkaan ison ympäri, tuota porttia, ja maali on tuossa, missä ruutulippu on. Emme käytä tällä kertaa lippua, koska äksiiriyninä saattaa hermostua. Minä annan tästä, Anlis, sulle piiskan takapäähän. Sinä jompaa kumpaa, Veijoa tai yninä. Jompaa kumpaa, ja lähetä Jorma sinä, minä lähden mukaan. Paikoillanne valmiit,
Ja nyt sieltä ylinä X-siiri lähti ja Veijo ja Anlis kuljettavat tasaisen varmaan tahtiin. Ja portti portilta kauniisti, sitten on tuon kaivorenkaan kierto. Kiertää, lehmä kiertää komeasti. Tuon kaivorenkaan tulee oikein sievästi. Kyllä on hyvin valittu lehmä. Arvottiin siinä lehmät ennakkoja ja tämä yninä sattui näin mukavan tasainen elukka teille. Voi kun se tulee sievästi. Aivan ihanasti talutettu lehmä. Maali lähestyy, Jorma. Sitten kun on peräpääkin ohi, niin sitten ollaan maalissa. Yninä maalissa. Nyt! Jorma, mikä tämä sitten on? Äsken oli X-siiri yninä, niin mikä tämä? Kyllä tämä on ihan selvä kans. Tämä on X-siiri sorttia tämä, mutta en tarkemmin kyllä tiedä. Vihuri. Se on kuule vihuri tämä. Vihuri? X-siiri vihuri? Joo, ja minä lähetän nyt. Jopa seuraavasta kaikki menee hyvin. Pekkariset valmiina siinä, paikallanne valmiit. Nyt lähti X-siirit liikkeelle. Siinä meneekin varsinainen vihuri. Herkki, tänne päin. Se on varsinainen vihuri, nimensä väärin. Älä kisko niin pitkälle, ettei pää lähde irti. Ja sieltä sitten sen ympäri, sen liikenneympyrän ympäri. Sillä tavalla niin. Ja sitten sieltä täältä portista näin. Tänne näin. Herkki kiskoo 400 kilosta lehmää. Hyvin ja lujaa ravia menee. Ja siitä sitten maalia kohti näin. Ja minä pelkään lehmää, itse asiassa enkä hevosta, mutta nyt joka tapauksessa lajissa kävi niin, että hirveän nopeasti meni tämä X-siiri yninä, joka oli niinku Veijolla ja Anlisilla, mutta sitten jostakin johtuen tämä meidän ihana vihuri otti 10 sekkaa paremmin. Teille 42, näillä 32 sekuntia, piste Pekkarisille, näin minä väännän sen tänne, yksi piste. Sitten on Pekkarisilla yhteensä 3 minun kirjanpion mukaan ja vielä teillä on täällä 1, mutta siitä on varaa parantaa. Meillä on vielä monta hauskaa X-siirilajia jäljellä. Rautakangilla on saatu ihmeitä aikaa Suomen pelloilla ja rautakanki voi olla myös kilpailun väline niin kuin nyt. Kumpi isännistä iskee minuutissa syvemmälle tämän kangen maahan, niin voittaa. Annetaan tämä kanki kuitenkin toiselle. Isännät saa itse valita paikankin. Tässä on Erkki sulle tämmönen paikannuslevy tai neliö. Sen kun heitätte nyt eteen, ne pankaa siihen mieleiselle paikalle, ettei te pää kiven kohtaan siihen nyt johonkin. Mutta ei Jorma vala mitään. Tuota reikä ei saa käyttää. No minä en jaksa kankkeen. Kato noinpa niin tuo, miten se Veijo? Siihen, tässä on Erkille kanki, mutta nyt pidätte vielä lauan päällä kankia. Noin. Ja kun minä sanoin, että lähtee, niin siitä teillä on minuutti aika. Ja niin syvälle kuin mahdollista, kun minä sanon, aika loppuu 6:00, niin jos se on ilmassa, niin saatte vielä jysäyttää maahan, mutta jos se on siellä maan sisässä, niin antakaa olla, se on silloin selvä. Näin oli ymmärretty ja aika alkaa nyt! Se, oho, ravakasti iskee Veijo. Hyvä. 20 senttiä, oi että täällä menee kohta noin vartta. Kohta Veijo iskee tuonne maan alle ja sitten sievästi peittelee tuon heinillä tuon vartta. Oho, kun menee syvälle. Voi mahoton paikka. Hirviä on tahti kyllä. Oi, uskomaton. No, mutta Pekkarinenkin tulee perässä. Oi. Kumpikahan on nyt syvemmällä menossa? Nuista jotain selvää ihan tarkkaan. Vielä on 0,5 metriä kummallakin. Mä kahta kertaa samman. Joo. Aika on vielä vähän. Vähän on aikaa vielä. Teillä on tuommoinen about 15 sekuntia. No niin, antakaa mennä, älä kantako periksi. 15 sekuntia, käyttäkää tarkoissa aikaa. Se on nimittäin näppijuttu, kun 10 senttiä siitä vielä. Kummallakin on sentit tärkeitä nytten. 5 sekuntia, nyt hakatkaa. Vielä yksi isku Veijo ja Erkki, ja nyt lujaasti. Aika 6. Ja nyt jätetään kanget sinne, ja ihan heti minä käyn mitataan nämä kanget. Pannaan sinne teipit. Joo, anna kun toisen mulle. Saat toisen. Tuossa on tuo maanpinta. Tuolla on maanpinta. Noin. Täällä on Erkin maanpinta. Kuka tämän kiskoo mulle ylös? Täällä on teippi valmiina. Joo, täälläkin. Kuka tämän kiskoo ylös? Onko tämä poika? No niin. Pannaanpa siihen laua. Voi että, miten tässä on käynyt. Tulkaapa katsomaan itsekin. Hei. Tulkaapa tähän näin. Tämä on Veijon kanki ja tämä on Erkin kanki. Ei oo suurta eroa. Se on senteistä kysymys. Minun silmä sanoo 3 senttiä. Hartia ympäri.
helppo. Kuka kun minun silmä sanoo, että Veijolla meni 3 senttiä syvemmälle tuo kanki ja... Pisteettä. Se tietää sitä, että minä heitän kankin pois ja otan kirjanpitovälineet, koska mulla on täällä pisteetti, jos on tässä taskussa. Huhhuh. Oota, minä henkisen vähän sattuu tuo kanki. Veijo! 3 sentillä saa joskus pisteen tämmöisessä kauheassa rallissa, eli Veijolle 1 piste ja Erkki, sitten minä kirjoitan tänne tämmöisen pyöreen 0 tästä lajista. Eli tilanne on sitten kiristynyt, se on 3-2 tämän jälleen jälkeen. Pekkariset johtaa. Hyvä, hyvä Erkki. Oli niin raskasta, että lähdetään tuonne ylös tanssimaan, siellä on meillä vieraita laulamassa. Katson naavaan suuntaa, tutkit tuulen suuntaa, se on pohjoinen. Tiukka mut ruhuuleen, selkä vasta tuuleen, kestät kyllä sen. Kulkijane tietää, kulkijane sietää, luonnon oikut luo. Tuuli tossa haastaa, turhat toiveet raastaa, voittoja ei suo. Minne tuuli tytön kuljettaa, milloin tuulen tuvan nähdä saa. Tuuli on vastainen, kääntyykö suunta sen, minne tuuli pienee. Mistä kohta tuulen suuntaan lie, minne tuuli tytön nyt taas vie. Tuulesta temmaten rauhaansa saako sen, minne tuuli kuljettaa. Vietin vuotta monta nuorta huoletonta, tuuli vuodet vei. Tuulella on potti, tuuli kaiken otti, tuuli anna ei. Pakko mielle matkaan, minut ajoi hakkaan, tuuli teille vaan. Tuuli tuu tilastaan, tuulla ainoastaan, viiman laulun saan. Minne tuuli minut viedä saa, minne puuskarosten riepottaa. Tuuli on vastainen, kääntyykö suunta sen, minne tuuli tienee. Mistä kohta tuulen suuntaan lie, minne tuuli tytön nyt taas vie. Tuulesta temmaten rauhaansa saako sen, minne tuuli kuljettaa. Se oli kyllä erittäin mukavan kuulosta ja se oli kaunista ja se oli hieno. Ja sinä kun sait koulussa jo pisteitä ruokahalustakin 12,5, niin pisteet opettaa ja tanssiparien homma nyt, niin saadaan ne pisteet talteen. Ja koulussa minusta oli mukavin tunti välitunti. Oli, mutta miten annat pisteitä? Mailis ja Veijo ensin. Kuule, paljonko? Antaisin 15 pistettä, mutta meillä ei ole skaala niin korkea. Mutta menivät niin keveä jalkaisesti, että 2 pistettä. Ja Pekkarisille? Olivat myös niin keveä jalkaisia, että... 2 pistettä. 2-2 meni tämälle. Hienoa. Jorma, mikä häkkyrä sulla oikein on siinä sylissä? Ei tämä ole mikään häkkyrä. Tämä on hieno tekninen laite. Tämä on tuon härvelin liikutin vemputin. Liikutin vemputin? No ymmärrätkö mitä sen päälle? En mitään. Ja siksipä annankin tämän parempiin käsiin tuonne Anna Anlisille. Minä selitän vähän mitä tässä tapahtuu. Älä Anlis vielä aloita. Tilanne on se, että nyt on säkin pudotus kysymyksessä. 40 kilon... rehusäkki pudotetaan tähän kaivorenkaaseen. Veijo, pelottaako? Ei sitä 2 minuuttia aikaa ja aika alkaa nimittäin juuri nyt. No niin. Katsotaanpa miten siinä käy. Sievästi. Nyt kähti jo pori vähän. Veijohan nousee. Säkin kanssa vielä oikein. Muistetaanpa Jorma tämä, että se 6 metriä. Kyllä nyt on tuolla... Emännällä semmonen härveli kädessä, että se voisi tehdä vaikka mitä tuolle isännälle sillä, mutta näppärästi muuten tulee aivan niin kuin vanha koneen käyttäjä. Veijo vähän säikähti, että lähettikö aivan toiseen suuntaan jo. Jorma, muista katsoa miltä näyttää sieltä korkealta? Komia on! Hämeenkyrön komeat maisemat näkyvät. Aika on mennyt jo 40 sekuntia. Jorma, kato korkeutta. Oho, seuraa korkeutta. Mene vähän tänne kauemmaksi näin ja... Pitää juossa oikein tänne yläkenturalle kurkkimaan, että miltä se näyttää. Korkeutta seurataan, ei ole vielä lupaa. Seurataan tältä korkeutta. Kuinkahan tuossa oikein käy? Aika.
Aika 50 sekuntia. Muuten ei ole homma hollilla. Onko korkeutta, Jorma? Korkeus on hyvä, mutta muuten... Korkeus on hyvä, mutta ei ole holli. Kuinkahan tässä loppujen lopussa käy? Veijo on kovin huolestuneen näköinen tuolla korissa. Eteenpäin, eteenpäin. Oi, lähti jatkumaan ja... No niin, lähettihän se. Aikaa puoli minuuttia. Korkeus on hyvä. Aikaa puoli minuuttia vielä. Veijo, muista vipu. Muista vipu, Veijo. 20 sekuntia aikaa. Muista vipu ja sitten korkeus on hyväksi. Sieltä tulta. Eikä osunut. Seuraavana sitten temppuilevat Pekkariserkki ja Mirja ja... Tänne pitäisi jyskähtää taivaalta 40 kiloa tavaraa. Ei muuta kuin peliksi. Paikoillenne valmiit. Nyt! Niin lähti 2 minuuttia liikkeelle. Jorma, kato saa. Tasaisesti nousee siitä Mirjan hyppysissä tuo Erkki säkkisakas ylös taivaalle. Ja tällä tavalla maata viistäen lähestyy tätä kriittistä pistettä. Korkeusta sitten annetaan lupaa. No niin, ja siitä Erkki antaa käsimerkkiä. Aika on mennyt 40 sekuntia. Pitäisi päästä vielä 4 metriä ainakin. Ja nyt lähettiin. Ylemmäksi pitää meidän päästä. Vielä 2 metriä ainakin. Siellä säkki odottaa kohta ilmalentoa. Vielä ylemmäksi. Vielä ylemmäksi pitää päästä. Ylemmäksi pitää päästä. Metri ylemmäksi, ei vieläkään heittoa. Ylemmäksi vähän. Ylemmäksi vähän sen. Vielä pikkusen ylemmäksi. Aika on vielä. Elä putoo, Erkki, ite! Ui, ja sieltä... Miten kuule nyt tämä pistetyspolitiikka? Katsoppa, kun tuota... Erkin säkki on täällä, Erkin ja Mirjan säkki. Sitä on aika pitkälle pohdittiin sillä tavalla, että nyt kun tuota... Toi... Anlisin ja Veijon säkki kuitenkin osuu tuohon reunaan, eli se oli niin lähellä, niin me on tullut siihen tulokseen, että 1 piste merkitään tänne. Se on jaloa. Kyllä, eli näin nousee pariskunta niin kuin 2. Ei kun 5 pisteeseen, noin, merkitään joo. 5. Mutta koska Pekkarisen säkin sisällöstä, niin kuin voitte havaita, niin täällä on reilu puolet ja säkki on siellä, niin silloin se on Pekkarisella 2 pisteen suoritus ja Pekkarisen nousee tällä nyt sitten 7 pisteeseen. Mutta kisahan ei ole vielä ohi ja rehuja on vielä jäljellä ja vaikka niin. Ei meillä mitään hätää. Ota eteen. Joo, ja minulla helpottaa kotiin mä, niin se... Nyt pakitetaan peräkärryä. Kilpailijan tehtävänä on mahdollisimman nopeasti peruuttaa traktori tähän karsinaan niin, että kärryn perälauta vastaa tähän nauhaan ja sen jälkeen mahdollisimman vikkelästi takaisin lähtöpaikalle. Paikka on ne valmiit. Nyt! No niin, sieltä nyt sattivat saavut ja Jaakkola Veijo siinä peruuttaa punaista ja Pekkarisen merkki sinistä. Nyt pitäisi sitten poikien muista ja tyttöjen, ettei kaadella kovin näitä nauhoja. Aika tarkasti Veijo tulee siinä ihan melkein suorita. Siinä pieni vekslaus. Niin on Erkilläkin. Sinisessä traktorissa Pekkarisella. Ja nyt sitten Veijo on melkein perillä. Ja Anli santaa siinä kohta merkin. Vielä takaisin. Ei vielä. Takaisin. Ei vastannut. Anlis, näytä sitten, että miten lähdet eteenpäin. Vielä tänne. Vielä. No vastasi. Ja nyt suoritus hyväksyy takaisin. Ja näin Jaakkolan Veijo menee siellä. Nopeasti lähtöpaikalle ja Veijo ja Anlis voittivat. Itse asiassa Erkki ei aivan täysin Mirjan kanssa nyt tässä onnistunut. Sen sijaan Anlis ja Veijo, se meni enemmän kuin komiasti. Ja aika oli tasan 50 sekuntia. Se oli upea suoritus ja kaunis ja komea. Siitä tulee 2 pistettä teille ja se tietää sitä, että tilanne on ihan tasan 7-7. Se on jännä lähteä jatkamaan tätä kisaa loppuun. Hirmu jännä! Viimeinen laji ratkaisi. Miten se on, Matti? Missä sä oikein kävit sitä kyntöä harrastamassa? Mä kuulin kans just, että sä voitit hopiata MM-kisoissa. Missä kisat pidettiin tänä vuonna? No, kisat oli tänä vuonna maapallon takana, eli Uudessa-Seelannissa. Oliko yhtä kiviset pellot kuin täällä meillä? Ei ollut, kun aivan tasaiset ne kivet. Ja se oli ihan muutamaa pistettä vailla kultamitalisti. No näin kävi. Nyt on sitten peräkärryn pakitusvuorossa kynnön Suomen mestari ja maailmanmestaruus hopeamitalisti Matti Tanila ja saas nähdä kuinka tässä käy.
Nyt hyvät katsojat, jos olette katsoneet Talonpojan rallia tarkkaan, niin tiedätte varmasti, missä pidettiin tämänvuotiset Kynnön maailmanmestaruuskisat. Pidettiinkö ne? 1 Saksassa, 2 Australiassa, 3 Uudessa-Seelannissa. Soittakaa vastauksenne numeroon 9700-4240. Siis numeroon 9700-4240. Palkintona arvomme Talonpojan rallin paitoja ja kolmannen ohjelman jälkeen arvomme kaikkien oikein vastanneiden kesken matkan Kreikkaan. Kun jokin asia on oikein hankala, niin sanotaan, että se on niinku neulan etsimistä heinäsuovasta. Jorma, hoi, mitä sinä täällä teet? Hae sitä neulaa heinäsuovasta. Ei sinun tarvitse, onhan meillä kilpailijat. Onko? Kilpailijat hakkaiset, mitä hullua sinä menet. Jaa. Kyllä se Jorma näytti sulla toivottomalta. Kuulkaa hyvät kilpailijat, Erkki ja Mirja ja Anlis ja Veijo. Siellä on piilotettu pari tämmöstä. Ihan oikean tuntusta neulaa, kyllä te havahetteko neulaa istutte tai astutte. Ja teidän pitäisi löytää ne. Lähtekää parittain etsimään, kumpi teistä ensin löytää jompikumpi, niin nousee ja hihkaisee hirveesti ja nostaa neulan pystyyn. Siinä koko kupletin juoni, ja kun minä heilata lippu, niin saatte lähteä etsimään. Niitä on sen verran, että kyllä sieltä pitäisi jommakumma yksi löytää. Paikoillanne valmiit ja nyt etsimään neulaa heinäsuovasta. Ja siellä oli kuule kiva olla tuolla Suomessa. Oli mahdoton kiva. Katohan, nyt tällähän Pekkarisella jo hanskatkin lensi. Hanskat lensi ja neulaa ei näy missä. Ei missä. No muuten aika mukava, pistäviä neuloja, että... Ne on aika mahdollisia. Katohan siellä Erkki pistää koko... Hihkaskaa sitten, jos löytyy neula, ja nostakaa ylös neula. Koko heinä kasaan pistää matalaksi tuo Erkki. Ahotonta meininkiä. On se taitavaa homma. Löytyykö Erkki neulaa? No hae. Mitä turhaa levittelet heiniä, kun neulahan siltä pitää etsiä. Vauhti on kyllä mahdoton. Erkki meinaa pöllyttää koko kasaan ajaa. Joo, Erkki on tuommoinen niin sanottu heinän peuhakone, pöyhimiskone vai mikä se? Sehän Varpaisjärvellä käy kaikkien talon heinät pöyhimässä. Joo. Katohan kun puskee lujasti. Annis menee tuolla jo syvällä ja... Tuleeko se peittää Mirjan tuolla? Ei kun Mirjahan on tuolla, ne naiset parina nyt. Joo, niin ovat. Eikö ala neuloja löytyy? Eikö pistele vielä? Pitäis pari neulaa ainakin löytyä. Kunhan nyt yksikään löytäisi aluksi, niin hyvä oli. Onpa mahdotonta touhua tässä. Pankaa vähän kasaa pölistellen enemmän, niin kyllä sieltä neula löytyy. Veijo pyörähti tuonne toiselle puolelle, mitähän sillä lie mielessä. Ja tämä on kuulkaa ratkaisulaji, tämä on tarkka. Ai siellä on Erkillä neula pystyssä. Mahoton aika ja viihotti Mirjakin. Olipa upea heitto, kato. Kyllä selättää osa. Kyllä ne osaa nämä heinäkasahommat. Hyvä. Hei, se oli Jorma kauhean näköistä touhua. Emänät meni pylly pitkälle ja heinät lensi ja lopulla lensi toki Mirja, kun tuo Erkka löysi neula. Mitä se susta näytti? Se oli mahtavan näköistä menoa muuten. Oliko se raskasta? Sanokapa rehellisesti. Kyllä, multa ainakin mennyt kuntopehtoon. Sanokapa jännittikö, kun tilanne oli ennen tätä 7-7, elikkä tasan. Ja nyt tuo yksi neula heinäsuovassa ratkaisi tämän kilpailun voittavan. Jännittikö se, antako se lisää potkua? Totta kai. Mutta mihin Anlis ja Veijo teillä neula jäi? Tässä? Jossakin tää? Eihän sitä tarvinnut kuin täältä kuin nyt nykästä vai? Sieltä se näytti teille neula. Se oli toinenkin neula, mutta niin siinä sitten kävi, että Pekkarisille piste ja lopputulos 8-7. Elikkä se tietää sitä, että Pekkariset tulee jatkoon. Ja Anlis ja Veijo saavat tämmösen näppärän kunniakirjan muistoksi käynnistä tässä Talonpojan rallissa. Olkaapa hyvät. Eikö me panna jalalla koreasti? Pannaan jalalla koreasti, hyvä. Lähetään vielä tanssi. Voi jopo! Alla vanhojen omenapuiden oli varjot siniset niin, kun valossa valkeassa, kun valossa oudon valkeassa, kun yhdessä kuljettiin.
jossa Oudon valkeassa, kun yhdessä kuljettiin. Meidän yllemme taivas valoi, sinivalkeaa hohdettaan. Tämä lumottu sininen hetki, tämä lumottu kaipuun sininen hetki, ei palaa kumpaankaan. Tämä lumottu kaipuun sininen hetki, ei palaa kumpaankaan. Se lieneekö totta lainkaan, vai kaunista untako vain? Sinä juoksit luotani yöhön, jäi jäljelle viittasi vain. Sinä juoksit luotani kauas yöhön, jäi jäljelle viittasi vain. Tämä tarina vanha ja kaunis, yhä tänäänkin totta se on. On aarteeni himmeä viitta, on aarteeni hauras himmeä viitta, se sinistä silkkiä on. On aarteeni hauras himmeä viitta, se sinistä.